Huoltovarmuus on tietoa ja luottamusta siihen, että ihmisen tärkeät perustarpeet eivät vaarannu missään olosuhteissa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nämä tuotantoketjut on niin varmatoimisia, että niissä pystytään reagoimaan tämmöisiin ulkoa tuleviin uhkiin ja onnettomuuksiin. Ja sitten, että nämä viiveet siinä tuotannossa ei ole kovin pitkiä. Ja huoltovarmuus ennen kaikkea liittyy siihen elinkeinoelämään, yritysten toimintaan, mutta se liittyy myös tähän työvoiman saatavuuteen pitkällä aikavälillä ja semmoisen ammattitaidon kehittämiseen. Eli siinä on tämä yritystoiminnan jatkuvuus ja koulutus on tärkeitä asioita. Ja jos näitä perustarpeita lähtee jotenkin lajittelemaan, niin meillä on ensinnäkin tämmöiset materiaaliset tarpeet, jotka on tärkeitä meidän jokapäiväiselle elämälle. Me tarvitaan ruokaa, me tarvitaan puhdasta vettä, me tarvitaan suojaa ja me tarvitaan vaatteita, lämpöä. Ja nämä on tietysti semmoisia, jotka on ollut jo meidän kivikauden ajasta asti samoja nämä tarpeet ja edelleen tämä on edelleen tärkeää ylläpitää näitä palveluita. Mutta sitten meillä on koko joukko tämän teollistumisen kautta tulleita rakenteita ja palveluita, joita me ollaan totuttu käyttämään ja jotka on osa meidän elämää. Ja meillä on muun muassa sähkö ja energian saatavuus ja meidän koko yhteiskunta rakentuu sille, että me pystytään luottamaan siihen, että töpselistä tulee sähköä jatkuvasti. Ja meillä on myös tämä tietoliikenteen merkitys tulee kasvaa entistä enemmän ja sen tietoverkon ja näiden yhteyksien jatkuvuus ja säilyvyys, pysyvyys on myös tärkeitä. No sitten on kolmas kategoria kanssa näitä huoltovarmuudelle tärkeitä asioita, jotka liittyy tämmöiseen vapauteen ja mahdollisuukseen, että ihmiset pystyy toteuttamaan itseään ja voi kokea yhteisöllisyyden kokemuksia. Ja tässä taas yhteiskunnan eri instituutiot on tärkeässä asemassa, että ne on vahvoja ja pystyy tukemaan näiden vapauden eri elementtien pysyvyyttä. Näitä haasteita liittyy kaikkiin näihin tuotteisiin ja palveluihin ja niiden jatkuvaan saatavuuteen. Mutta mä otan kaksi esimerkkiä. Mä otan tämmöisen, mikä on pitkällä aikavälillä meille elintärkeä ja toinen, mikä on just tällä hetkellä tärkeä. Ja tämä pitkällä aikavälillä tärkeä on luontopääoman vaaliminen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että luonto on uusitumiskykyinen ja luonto pystyy varastoimaan jotakin meidän saasteita ja haitallisia aineita ja luonto pystyy ylläpitämään tätä nykyistä lajistoa ja rikasta lajistoa. Ja tämä on tärkeää, koska meillä ei ole mitään elinkeinoja eikä elinmahdollisuuksia, jos nämä vaarantuu. Ja nyt nämä viimeiset tämmöiset globaalit raportit tämän ilmastonmuutoksen ja monimuotoisuuden heikkenemisestä niin selvästi ilmaisee, että tämä on semmoinen asia, mihin meidän pitäisi nyt keskittyä ja paljon. Ja meidän sukupolvi on se, joka tekee tavallaan ne päätökset, että saadaanko me tämä haitallinen kierre katkaistua ja minkälaisia mahdollisuuksia taas niillä tulevilla sukupolvilla sitten tulee olemaan. Tämä on huoltovarmuuden ja kaiken elämän suhteen. No sitten tämmöisiä lyhytaikaisia huoltovarmuuteen liittyviä asioita, niin ensimmäisenä tulee mieleen energia. Ja nyt meillä on tämän ilmastonmuutoksen torjunnan takia meidän täytyy päästä nopeasti eroon näistä fossiilisista polttoaineista. Ja nyt tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan on johtanut siihen, että meidän täytyy päästä eroon paitsi Venäjältä tulevista fossiilisista polttoaineista myös kaikesta energiantuonnista. Ja tämä lyhyellä aikavälillä varmaan aiheuttaa aikamoisen haasteen energiasektorille. Ja meidän tulisi hakea ja kasvattaa niiden energiantuotantotapojen osuutta
jotka on kokonaan meidän niin kansallisesti omissa käsissä, jotka on puhtaita. Ja jossa nämä päästöt on pieniä. Ja tällä hetkellä noin puolet tästä sähköenergian tuotannosta tulee vesienergiasta tai tuulivoimasta tai sitten näiden puupohjaisten polttoaineiden poltosta. Mutta tämä on semmoinen, minkä osuutta meidän tulisi pystyä lisää kasvattamaan. Ja sitä kautta tämmöinen kansallinen omavaraisuus ja huoltovarmuus sitten paranee. Huoltovarmuushan tarkoittaa varautumista tämmöisiin ulkoisiin uhkiin ja erilaisten varautumissuunnitelmien tekemistä. Tämä on siinä mielessä haastava asia, koska me ei tiedetä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja meillä on aikaisemmista kriiseistä on vähän käsitystä siitä, että minkälaisia uhkia liittyen, mihin meidän pitäisi varautua, mutta sitten on koko aika voi tulla uusia, mihin me ei hyvin voida ennakoida. Tämmöinen skenaariotyö ja ennakointi on semmoinen tutkimuksen työkalu, jota voidaan käyttää sitten näiden mahdollisten uhkien ja myös mahdollisuuksien identifiointiin ja ymmärtämiseen ja myös näiden tämmöisten varautumissuunnitelmien tekoon. Mä olen ollut mukana tutkimuksessa, jossa on arvioitu muun muassa tämän pääkaupunkiseudun sinisen matkailun tulevaisuuden näkymiä erilaisissa maailman tilanteissa. Ja nyt tällä hetkellä on menossa ohjaa väitöskirjatyöprojektia, jossa arvioidaan merituulivoiman tulevaisuuden näkymiä. Ja tässä tutkimuksessa ekaksi se lähtee liikkeelle siitä, että rakennetaan ymmärrys siitä, että mitkä on ne keskeiset muutosajurit, jotka ohjaa näitä ja vaikuttaa näihin sektoreihin ja tuotantoon. Ja sen jälkeen lähdetään arvioimaan, että minkälaisia megatrendejä ja trendejä on, jotka nyt jo on tunnistettavissa ja jotka vaikuttaa näiden alojen tulevaisuuden näkymiin. Mutta sitten on koko joukko tämmöisiä niin kuin vaikeammin tunnistettavia asioita, heikkoja signaaleja tai tämmöisiä englanninkielellä sanotaan wildcard events, tämmöisiä mustat joutsenet, jotka on tämmöisiä niin kuin hyvin vaikeasti ennakoitavissa olevia, mutta mahdollisesti hyvin vaikuttavia tapahtumia. Ja tämän tyyppisiä asioita voidaan lähteä niin kuin yhdessä erilaisten sidosryhmien kanssa hakemaan ja rakentamaan semmoista niin kuin yhteistä ymmärrystä näistä. Ja tämä on tämmöistä työpajatyöskentelyä, jossa kutsutaan joko ihmisiä samaan huoneeseen, ihmiset, jotka edustaa eri aloja, mutta joilla on kuitenkin yhteinen mielenkiinto siihen kysymykseen. Ja sitten yhdessä lähdetään heittämään ideoita ja hakemaan tämmöistä niin kuin synteesiä ja yhteisymmärrystä ja tämmöistä niin konsensusta siitä, että mihin asioihin me ehkä kannattaisi kiinnittää huomiota. Tämä on yksi tapa varautua ja tämmöisiin mahdollisiin tulevaisuuden uhkiin. Sitten toinen tapa, miten tutkimus voi auttaa on tämmöinen tutkimus, jossa pyritään hakemaan mahdollisimman ympäristöystävällisiä tapoja tuottaa ruokaa tai kasvattaa metsää tai tuottaa muita tuotteita. Tässä käytetään tavallisesti tämmöisiä malleja, jotka kuvaavat sitä niin kuin miten luonto toimii, luonnon prosesseja, ja siihen yhdistetään sitten kuvaus siitä, miten yrityselämä ja sen niin kuin maanomistajan näkökulma siihen, että miten hän sitä maata viljelemällä saa sitten niin myyntituloja ja hyvinvointia. Ja tähän samaan malliin yhdistetään sitten tämän niin yhteiskunnan toiveita siitä, että miten toivotaan vaikka maaperän hiilinielujen kehittyvän tai mitä reunaehtoja luonnon monimuotoisuudelle asetetaan. Ja nämä kaikki asiat yhdistetään näissä tämmöisissä matemaattisissa malleissa ja haetaan semmoisia parhaita toimenpideketjuja, joissa nämä kaikki tavoitteet tulee niin kuin tasapainoisesti huomioitua.